Rillit huurussa alkaa maanantaina 8 subilla. Nämä herkulliset ja terveelliset HK:n Viia valmisruuat on valittu vuoden tähtituotteeksi. Eikä syyttä, maista! Tie sydämeen käy vatsan kautta! They have really Hannah, they ask Hannah to design a collection. They want the best material above the latest fashion, they say. And Hannah does it the most gorgeous, stunning collection. And what does this Sephora do? Look at the prices. To hell with them. To hell with them. They're selling truffles like potato. Ah, vieni. Welcome, Signore Felix. I'm Luigi. No, I'm Mr. Virtanen. You come for some tomatoes? For a lot of tomatoes. And you have the best. Wait a moment, I have something for you. That come from our Bambini tomatoes? Si, si. Bambini, welcome home to Papa. Felix Special Ketchup. Vain parhaita tomaatteja aikuisempaan makuun. Aku Louhimiehen uusi elokuva. Käsky. Nyt elokuvateattereissa. Hae nyt Sotkan lipastomarkkinoilta kotimainen kasinolipasto alkaen 19 euroa. Lisäksi kaikille ostoksille plussa Mastercard-kortilla 10 kuukautta korotonta ja kulutonta maksuaikaa. Moi äiti, mulla oli tosi kivaa koulussa. Millainen päivä sulla oli? Nyt kannattaa hankkia koko perheelle Minun Sonera-liittymät ja Sonera-perhepalvelu. Saatte kaikki perheen sisäiset puhelut ja tekstarit veloituksetta vuodeksi eteenpäin. Minun Sonera. Juuri sellainen kuin sinä haluat. Uudet Audi A3 ja A4 Quattro viikonloppunäyttelyssä. No ainakaan ei tule puhuttua yli omien varojen siihen sitten, että... Se on kerralla maksettu, eikä tarvitse pelätä, minkälainen puhelinlasku tulee. Kyllä me näkisi, että se on halpa. Kun lataat puhetta esimerkiksi 20 eurolla, saat puheaikaa 30. Ja Easy-liittymän ostajalle tölkki energiaa. Ihan täytyy sanoa, että Lapajänssä katsepallossa tavoite kristallin kirkas paino putoaa bingo nopeusöihitä. That's the name of the game. Tule sinäkin! MariaBingo.fi Lamppuja. Paljon lamppuja. Esimerkiksi Oregano 2 kappaleen paketti. 29 euroa. Lima ulkoseinävalaisin 9,90. Mitta seinävalaisin 37 euroa. Kruunuvalaisin 159 euroa. Ja plafondi 9,90. Nokian sähkötalo.fi. Artek. Taidetta ja teknologiaa. Kotikalustamo Lielahti. Lake työtuolit alkaen 85 euroa. Kotikalustamo Lielahti. Audit myy. Audi Center Tampere. Autotalo Laakkonen, Hämeenlinna.